Siinä menee vähän tukki kuormaa. Toi olisi oikein niinku livsfeera. Hengenvaara varokaa. Tässä menee näitä junia aika usein tota ja niin poispäin. Niin. Mä viimeksi jäin niinku kuvaamatta, niin tota mä oon menossa kauppaa menossa ja niin poispäin, niin tota niin. Niin tässä ääni menää taas lähtee. Tohon tulee tommonen niinku jalka kautta polkupyöräily tunneli. Se sitten jatkuu tosta niinku tonne suuntaan oikealle päin ja päättyy varmaan kun tuolla on neste ja siellä on Jenni ravintola ja mitä siellä on. Tuolla on niin tota autokoulu. Niitä on 2 kappaletta noita autokouluja Lempäälässä ja niin poispäin mäin. Ei tässä kummosempii. Se on muuten viimeinen päivä, 30. päivä, niin tota 30. päivä, niin tota tätä syyskuuta eletään. Nyt ei ole niin kylmä. Mä laitoin ton villakangastakin pääriin. Ei oo yhtään kylmä. Silloin kun meni tota skoballa meni, niin oli kyllä sen verran kylmä, että mikähän pömpeli toi? On toi kun huvimaja vai mikä toi? Häh? On siellä joku piippukin. Ei oo. Ei kun se on joku halogeenivalo. Joo. Tää zoomi nyt alkaa taas sitten reistailee. Tietysti. Tää päivä on mennyt päin helvettiä. Mä sanoin kissalla, että mä lähden morjens. Se osoitti mieltä ja pasko sitten ton on. Miten tän nyt saa tonne? Herran Jeesus. Vanha Scania siinä menee. Vai 2. Muutamat sauna. Ja. Mitenkö tää nyt menee nyt sitten tänne miinukselle? Tää on tää Honor 9 lite mallistoa. Tässä on tämmönen uutuustapaus, että tää kuuluu tähän niinku tähän puhelimeen tää räplääminen ja sitten niin tota sä et saa tota niinku zoomia tuolta pois. Zoomia et saa pois. No. Tällään zoomattuna sitten kuvata. Joo. Eli tässä joo. Siema. Tuohon se loppuu ja kyllä se sitten jatkuukin. En tiedä koska sitten on valmis sitten. Semmoista. Ei tietoa. Mä katsoin, että tuleeko Jepu Kutonen tuo, mutta tuohan olikin Mersu, se ei ollut Pemari, mutta mä katsoin, että Jepu Kutonen, että onko se Lempäälässä. Nytkö tää nyt tajus vähän zoomata pienemmälle? Ei. Eihän tästä tuu niinku hevo, sanonko mitä. No niinku pieni zoomi päällä koko aika. Pieni zoomi päällä koko aika, mutta olkoon sitten. No, tulee vähän epätarkkaa videota. Joo.
semmoista. No niin. Mä en uskalla koskea tuohon enempää. Sain ton kuvan vakaimen, en mä tiedä onko se päälläkään, en tiedä. Mä vaan kädet tärisin niin helvetisti, kun ohkiksen vedin siinä ja mulla on toi kofeiini yliherkkyys. Sitä sanotaan niinku essentiaaliseksi vapinaksi. Se ei ole niinku, se ei ole sama asia kuin tremor. Tremor on kans vapinaa, mutta se on eri asia. Se on vähän tremor on niinku vähän niinku, se on vähän niinku tota noin niin toi kahvikuppineuroosi. Joo, ei täällä paljon ihmisiä oo. Tuleeks jotakko? Ei tuu ketään. Mansikkapaikka ei taida olla mansikkoita enää. Joo. Semmoista. Joo. Kauppaa mä tässä meen. Plus 13 näyttää tuolla mittari, tuolla näytti tuo aikaisemmin plus 28, niin miettikää siitä kumpaan uskoo sitten. Kumpaan sitten uskoo. Täällä on nämä mukavat nämä hinnat nykyään ja tallennetaan nekin nyt tänne sitten, niin saa ihmetellä sitten ensi vuonna, mitkä ne hinnat sitten on sitten apsilla tässä kohtaa. Elikkäs niin tota toi helvetin metanooli 95 158 98 1679 E85 onko se etanooli vai metanooli ihan sama euro yli euro diesel 1479 polttoöljy 1289. Tuo polttoöljykin on sinänsä on sillä, että ei sitä kannata nyt tankkiin varmaan laittaa. Että se just, että jos ratsia tulee ja se nyt kyllä haistaa muuten, jos joku niinku tommonen niinku dieselauto käyttää niin tota polttoaineena polttoöljyä, niin kyllä sen haistaa sitten, kun sen perässä menee, niin tota sen haistaa sitten aika niinku mukavasti se tuoksahtaa ja sitten välillä pölläyttelee. Jos on varsinkin vanhempi auto, niin meinaatko sä sieltä tulla, et sä sieltä tuu. Niin tota sillatti. Että semmoista. Kyllä. Niin kyllähän siihen poliisit sitten pysäyttää ja sitten se on ruutta sinne. Ruutta ja letku sinne polttoainesäiliöön ja sit sieltä imasut ja jos se näyttää punaista, niin se on voi, se on kauheat polttoaineverot sitten siinä edessä. Mä en ole muuten itse asiassa koskaan oikein nähnyt, että niinku, vaikka kaupassa on monta kertaa ollutkin, niin tietenkin niin kuin muutkin ihmisetkin, niin että niinku tankataan noita tuotteita niinku tankataan tonne niinku elintarvikevarastoon, sehän näkyy Coca-Colaa ja Sosasolaa sun muuta ja niin poispäin. Se on erittäin harvinaista. Sitten mä mietinkin, että missä vaiheessa ne tekee sen oikein sen täydennyksen, kun aina on niinku täynnä niinku, ei nyt ihan nyt täynnä, mutta aina sitä safkaa jostain löytyy. Hyi helvetti. Haju tuli tuolta puhaltimesta siellä. Toi lämpöilmapumput vetäisi jollain muulla kuin freonilla.
Mulla ei ihan lämpimä ilmapumppu periaatteessa freonilla toimi, mutta millä se nyt toimiakaan sitten. Tai en mä tiedä toimiiko, mä en oo perehtynyt mihin asioihin, sen voi joku selittää mulle. Se ainakin sen mä tiedän, että se tuottaa lämpöä ja sitten se myös toimii ilmastointina ja niin poispäin. Helppohoitoinen. Parin kolmen vuoden välein vaihtaa sinne joku suodatin ja semmoista. Mutta mä oon tässä niinku Lidlin kohdalla ja menossa. Meinaaks toi peruttaa mun päälle? Ilmeisesti meinaa. Painaako torve? Ei. Mutta joo. Ei tässä kummosempi. Mä lopetan tän raportin tähän ja se on morjens.